No, mä olen Hannu Rinne, viettänyt kaikki elämäni kesät maalla, muuten ollut helsinkiläinen. Sitten kun rupesi tienaamaan töistä rahaa, niin ensimmäinen haave oli hankkia talo maalta. Sitten tuli kuvioihin mukaan Jaana. Hän viihdyin kans hyvin maalla. Se sopi mulle tosi mukavasti. Sitten tultiin yksi kevät tähän ja käveltiin tähän pihan puolelle, niin tässä oli hirvenvasa syömässä tätä vesakkoa ja sitten rämmittiin tuonne rantaan, minne oli vaikea päästä, niin joutsenpari uiskenteli siellä. Tämä oli oikein semmoinen paratiisillinen paikka, mutta oli 30 vuotta ollut tyhjillään. Tässä oli niin kuin villiintynyttä puutarha ja huonokuntoinen talo. Kaikki oli tosi hyvännäköistä. Pikkuhiljaa laajennettu puutarhaa ja kunnostettu rantaa. Että tämä on kyllä niin kuin loputonta ylläpitoa. Mutta se on myöskin meidän se ilo, että me ei muuta harrasteta. Talvella saa tehdä lumitöitä ja kesällä on sitten niin kuin klapi savottaa ja risu savottaa. Niin tämä niin kuin meille sopii. Me ei osata harrastaa mitään urheilua, mutta me saadaan tässä pihassa sitten sille istumatyölle niin juuri se haluttu vastapaino sitten. Kauhean kiva. Graafista työtä voi tehdä hyvin kotona. Et kun internettiyhteys ja GSM esittää asiakastapaamisia silloin tällöin, niin työhuone siinä onnistui hyvin Helsingissä. Ja sitten kun tuli tämä maaseutu, niin oli ihan luontevaa sitten, että se työhuone voi olla myös täällä 100 kilometrin päässä. Aluksi oltiin Helsingissä, niin joka viikko tehtiin töitä siellä. Ja nyt tuntuu, että enemmän ja enemmän tehdään asioita etänä ja lähetetään PDF-iä ja sähköposti korvaa palavereita. Niin nyt me ollaan sanotaan pääsääntöisesti täällä ja noin niin kuin joka toinen viikko ollaan sitten muutama päivä Helsingissä. Ja silloin hoidetaan tehokkaasti, että voi olla 4-5 palaveria saman päivän aikana. Ja työt tullaan sitten tekemään tänne maaseudun idylliin. Hannu sitten valokuvaa myöskin aika paljon siinä oman graafisen työn ohessa ja sitten kirjoittaa niitä kirjoja. Ja nämä kaikki voi aivan yhtä hyvin tehdä myös sitten täällä Kiviniemessä. Ei siihen Helsinkiä tarvita. Sitten kun oli tämä päärakennus 10 vuotta remontoitu, niin mä ajattelin, että nyt tehdään tämä jo niinku sujuu. Ja sitten tuossa pihapiirissä on sellainen entinen Pehtorin emännöitsijän talo. Ja kunnostettiin se sitten näiden opeteltujen tapojen mukaan. Siellä on pelava öljymaalit ja hengittävät eristeet ja tästä paikallisesta puretusta Hovilan kartanosta. Sieltä saatiin myös korjaushirsiä. Ja nyt sitten se valmistui tosiaan tänä keväänä. Ja se on nyt sitten avattu vierastalona vieraiden käyttöön. Ja on ollut sitten ihan hauska ajatella, että se on ikään kuin meidän vierastalo, mutta se on myös niin kuin koko kylän vierastalo. Tämä niin kuin remonttien kautta on sitten juurruttu tähän pyhtääläiseen. Paitsi talon, niin myös sitten koko kylään. Niin. Joo. Pyhtää paikkakuntana niin maantieteellisesti, niin tää on näitä tämmöisiä pieniä paikkoja. Luontoahan täällä aina kehutaan ja mekin ollaan siitä kyllä niin kuin tästä luonnon vehreydestä ja sitten tuossa on kansallispuisto lähellä. Ja sitten tietysti tämä meren läheisyys, se nyt oli yksi niitä syitä, miksi me tänne ollaan tultu. Et mä haaveilin siitä, että vettä olisi ja se on ihana kesät, talvet. Ja Pyhtää on tämän vanhan Kuninkaantien varrella, että Tukholman ja Pietarin yhteys on kulkenut tästä ihan muutaman kilometrin päästä, niin siltä peruilta niin täällä on pitkältä ajalta rakennuksia ja tälläkin hetkellä löytyy tyhjiä rakennuksia ja voi sanoa, että jos joku haluaisi nyt oikein helmen ja projektin, niin semmoinenkin kyllä löytyy.